kuten muutkin jäteveden puhdistamot, ansaitsevat rahaa toimitetulla jätevedellä. Valmistele tai hyödynnä olemassa olevaa viivytyssäiliötä, jonka kapasiteetti on puolet tai koko päivittäin tuotavan jäteveden määrästä. Tyhjennä jätevesi ja liete keräilyajoneuvoista tähän säiliöön. Vähennä jäteveden saastekuormaa ennen sen ohjaamista biologisiin kammioihin. Tätä varten on asennettava ilmastuslaite, joka vähentää liiallista saastekuormitusta hapetusprosessien avulla. Kelluvan Aqua Vulcan ilmastuslaitteen asennus on erittäin helppoa ja kestää 1–2 tuntia. Laskemme ilmastimen vesille nosturilla, asetamme sen altaan keskelle ja kiinnitämme sen rannoille köysillä. Laite on käyttövalmis. Käynnistyksen jälkeen se sekoittaa ja ilmastaa voimakkaasti saastunutta jätevettä, virkistää sitä, vähentää hajuja, poistaa myrkyllisiä kaasuja ja vähentää epäpuhtauksien määrää. Väkevän jäteveden puhdistaminen kestää vain 12–24 tuntia, joten se ei vaikuta haitallisesti koko puhdistamon toimintaan. Menettely on erittäin helppo toteuttaa, ja se on useimpien puhdistamoiden käytettävissä. Miksi toteuttaa tämä ratkaisu ja hyväksyä suotautunut jätevesi paljon suuremmilla määrillä? EU:n vaatimukset ovat tehostaneet muiden kuin viemäröintialtaisiin kerätyn jäteveden ja kotitalouspuhdistamoiden laskeutusaltaista peräisin olevan lietteen säännösten noudattamista. Tämä johtaa siihen, että jäteveden kuljettajat kuljettavat enemmän jätevesiä ja lietettä. Jäteveden puhdistamot voivat helposti lisätä tulojaan keräämällä lisää jätevettä. Kuljetetun jäteveden maksut ovat huomattavasti korkeammat kuin viemäriin johdettavan jäteveden maksut. Lisäksi jäteveden kuljetusmaksut vahvistetaan paikallishallinnon tasolla, eikä niistä tarvitse tehdä pitkää sopimusta vesiväylien kanssa. Kuntien suorittamat järjestelmälliset tarkastukset ovat tasaisesti lisänneet tuotujen jätevesien määrää. Näin ollen jäteveden puhdistamoiden tuloja voidaan kasvattaa ottamalla vastaan jätevesiä moninkertaisilla hinnoilla. Asenna Aqua Vulcan ilmastin, joka on saatavana valmiina ja ansaitse rahaa jäteveden keräyksellä.